did you cast us down? How did we fail you? You were always loyal to me. You most of all, my child. Then why? Then why? Because I knew you would return. Can you not see? Every life that you have taken has made you stronger. And you have returned to me with a greater sacrifice than I ever could have wished. With the power you bring, I shall throw open the door between the worlds and inherit the Earth. Is that so? Come to me, my son. Let us embrace at last. Okei, eli tämä oli se syy. Tämä oli kaikki se syy siihen murhaan pelin alussa. Se oli vaan sen katala juoni. Ja luulta kohta alkaa jytistäni. Niin. Nyt on hyvät musat. Palkattu joku kuoro tähän pelliin lauleskelemasta. Mitenkä tässä päästään? Tää! Nauraava! Tää taisi tulla vähän istuttua eilen illalla sitten, niin se ei varmaan ainakaan sitä parantanut ainakaan sitä. Joo, kyllä tuo ihan kuulostaa hyvältä idikseltä vähän nyt jumppailla niitä ja nyt vähän vältellä ehkä nyt sitä suurempaa istumista kyllä, että se pahentaa varmasti niitä vielä enemmän. Nukutko sä yleensä sitten niinku selällään tai kylellään tai mitenkä yleensä, että se voi olla ainakin, mulla ainakin, mä en pysty itse nukkumaan ainakaan selällä, että mulla menee selkä ihan juntturaan, jos mä nukun. Hyi saama. Mut sehän tietysti on ihmistä riippuista yksilöllistä, että mitenkä. Mut mulla on ainakin ihan armottomat selkäkivut, jos mä nukun muussa asennossa kuin kylellään, että. Sun pitää semmoista taukojumppaa pitää sitten välillä, kato siinä vähän nousta ihan tietyn väliajoin. Oho, ai teillä tullaan nää kaikki pelin bossit tulee, kato uudestaan. Leikitään vähän näillä. Kato, se jäi sinne nurkka. Nyt se kun. Oho, lisää. Kyllä se siitä. Onko siellä jossain? Mitähän
nää on? Eiku, onko ne sitten tämän plasmakani-asseita vai minkä plasmakani kun tämä? Ei ne kyllä nämä panoksia. Ui saamari, se ampuu tommosilla. No niin. Hei, tossa on toi hyvä ase. Toi. No niin. What is happening? Tuleeko se itse? Hei, otapas. Kneel before me. I'm gonna have to put you down. No nyt on badass. On kyllä aika. Kieltämättä aika. Oli. Olipas hienot. Aha. Tää on kyllä kunnon badass tämä tyyppi.